Huomenta. Nyt pitäisi 6 tukkeja lähteä hakemaan uudelta senssiltä. Ja käymäpä kattoo minkälaiset täällä on tilanteet. Kapealle tielle saa tulla täältä metästä ainakin, mutta ja pikkusen on porrasta tässä. Pikkusen nostattaa tuohon, mutta hyvinhän tuossa on tilaa. Tilaa sitten kääntyä tuosta. Niitä on monenlaisia paikan nimiä täällä maastokartalla. Tämä on Kiimasuo täällä. Tämä Kiimasuon kupheelta käydään nyt kuorma hakemassa. Tämä pitäisi olla ihan tuore savotta. En tiedä onko täällä koneetkin vielä hommissa, että onko kaikki puut pinossa, mutta hyvän näköinen on ainakin tämä penkkatie itsessään. Näyttäisi, että pelkkä suora tie ja puut olisi tuolla tien päässä sitten. Nyt aletaan tulla tänne Savotalle ja sulan näköinen on tuo energiapuupino tuossa, että kyllä täällä taitaa koneet vielä olla. Tuossa näkyy 6 tukkia sitten. Tuosta meillä pitäisi kuorma täräyttää. On niinku sokeritoppa tuo pino. Kummin päin me tätä lähdettäis kierrättelemään. Lähdetään tätä kautta, niin täällä on vähän leviämmästi tilaa. Tästä päästään suoraan tänne. Onko tuossa joku kivi? Pystyttäisikö me tuo kiertää ainakin keulalla? On kerta kaikkiaan suklaasenssi. Täällä Skorpioni värjöttelee. On kyllä mahdottoman hyvän näköiset senssit. Vähän vaimolle oli tuo yksi kivi tuossa, että jos tulisi osakuormalla, että olisi jo puita kyytissä. Tämähän senssien puolesta on kyllä hyvä, että pystyisi vaikka osakuormalla tulemaan. Mutta tuota kiveä pitäisi sitten varoa kyllä, ettei veä painojen kanssa tuon kiveen yli. Nyt on ollutkin vähän hankala talavi, kun ei oo lunta oikein millä tasoitella näitä talaviteitä. Niin jää nuo kaikki kiveet pollottamaan sitten näkyville. Ja nämä on tosi hittaita kulkea nämä tiet. Käy kyllä joka kuopassa auto, kun ajelee. Ei ole liikaa tasoittunut lumella nämä senssit. Nyt ei pino parane kyllä enää tästä. Vois sanoa, että harvinaista herkkua.
Katsotaanpa pelaako meillä pankosiirtoraudat. Pikkusen ne nahkeasti liikkuu nuo pankosiirtoraudat. Minä silloin laitoin ne pulttitopparit tuonne ja mutta pelaa kuitenkin. Pistää vähän erilainen vaakajutska tuohon, kun yhtä laatua yhdestä pinosta niin pystyy vaakata tuohon yhdelle lokerolle kaikki. Tämäkin on ihan suon laijassa tämä työmaa, mutta se justiin nousee tuossa missä tuo moto oli parkissa, niin tuommoiselle harjulle. Niin sieltä on ihan tukkimehtä lähtenyt sitten. Ne äkkiä muuttuu nämä senssit, kun se tuommoiselta harjulta laskeutuu suolle, niin sitten ei enää tukkia tuu yhtään tuosta. Maaston muodot vaikuttaa niin paljon noihin. Että minkälaista puuta lähtee. Ja tosiaan tästä mennään ihan tätä suota pitkin, että pitää ihan olla oikeasti jäässä jo tuo tie, että täältä pystyy rekalla ajamaan, mutta nythän ne on kyllä jäätynyt hyvin. On kyllä namua tuotetta. Ei voi muuta sanoa. Tämä on semmoista sopivan kevyyttä puuta, että jaksaa isoja kourallisia nostaa tälleen nätisti. Ei tarvi haalata yhtään lähemmäs ja sopivasti käännelty näitä tyvet on silleen mukavasti sekaisin ja on kyllä mukavaa lastattavaa tämä tavara. Tulee kyllä kiintoja tulee paljon, mutta ei tähän tonneja silti tuu. Kestää niinku täyskuorma ottaa varmasti näitä ja kuitenkin on ihan hyvän mittaista tämä puu, että ei oo mitään pätkää tämä. Sen verran kuivalla paikalla vissiin kasvanutta puuta. Ei oo vielä konemiehiä näkynyt. Siihen vielä muu. Siihen menee löydetään semmoista hoikkaa tukkia. Niin menee vielä 50 kappaletta. Katsotaanpa
saataisko me tuo näköjään yksi kettinkin tippunut tuolta telineestä. Saataisko me tässä vaiheessa, kai jo puita haitolla, niin vois saada vielä tuo otettua tuolta. Jos saadaan se nostettua tähän kärryn viereen, niin noin, nyt me saadaan se napattua tuolta. Ei oo vielä, vähän koko ajan tulee vilikuultu, että joko siellä konemiehet oottelee. Mulla nyt ei tarvitsisi tästä paljon perruuttaa, niin ne pääsis tuohon koneelle, mutta ei ne oo vielä tullut tänne Savotalle. Eikä mulla tässä kauaa mene kyllä. Vois sanoa, että nyt on niinku täydelliset puut ja sopivan lähellä autoa, ei tarvi kaukaa ottaa. Ja kaikki kohilla. Tämmöisille pinoille ja sensseille ei edes joka viikko pääse. Se on kyllä... Nyt on niin kohdallaan tässä kaikki, että... Joo, tämä on pitänyt tämä nosturi säätää silleen melko rauhalliseksi nämä liikkeet. Tämä on herkästi nykäisee tämä nosturiko. Joku liike loppuu ja joku alkaa, niin tulee semmonen nykäisy tässä nosturissa, niin me vähän ajateltiin, että me kokeillaan tehdä tuolta pumpulta vähän säätää jos sais sieltä nykäisyä esiohjauspainetta pienemmäksi ja sitten pystyisi ottaa näitä itse liikkeitä vähän nopeammaksi, niin tämä voisi olla vähän parempi käyttää sillä lailla. Meillä on mittarit tuolla, se oli meidän pajamies, sillä oli joku mittari, millä pystyy noita mittaamaan. Ja tuossa meillä on semmonen vanhemman mallin Palfingeri. Se kävi sen auton kuski kävi ajamassa yhden reissun tätä autoa ja se sanoi, että tämä on niin nykivä kone, kun vertaa siihen vanhemman mallin Palfingeriin. Että no kyllähän sitä voisi kokeilla säätää, että tottuuhan näihin. Ihminenhän on siinä mielessä jännä värkki, että sehän tottuu näihin. Oppii varomaan näitä nykäisyjä ja näitä. Mutta se, että kun on uudet vehkeet, niin mukava se olisi, kun ne sais sen kaiken ilo irti siitä, niistä laitteista. Tämä on muuten kyllä niin mukava oloinen nosturi tämä Palfingeri, että ei haluaisi, että se jää sitten niin sanotusti kutipiippuun, kun ei ole hyvä käyttää.
siinä olisi kuorma jousilla. Jäikö meillä pikkusen korkealle joku tyvi tässä autossa? Tuossa on sen verran matala silta matkan varrella, että pitää painaa kaikki tyveet tuonne tappien tasalle, ettei napsaa silta. Kyllä me päästiin ennen konemiehiä täältä pois. Priimaa tuotetta. Miten meillä ladonnat sattuu? Pikkusen olisi vaikka saanut ajaa tätä takanippua vielä eteenpäin. Kerrassaan oli herkuttelua tämä kuormahaku.
Siihen vielä toinen kuorma jäi. Minä ehdin tänäänkö tämä yhden viiän näitä ja sitten mulla pitää lähteä tuonne. Minä pari kuormaa ajan koivuja sitten vielä tälle päivälle. Niin. Trippi nollalle, kun on kuorma päällä. Sinne se 7/6 pintaan jäi tuo kokonaispaino, vaikka noin suklaa tukkia, että yltää ihan 4 pankolle ja se vaihtelee niin paljon tuo puun painokin, että joskus saa metrin jättää nuo tapit vaille ja joskus se kestää helhäyttää täyteen. Onko se renkaalle jäänyt tämä kamera sittenkin? Kyllä vähän näyttäisi siltä. Katsotaanpa miten tässä on käynyt. Katsotaanpa miten on GoPro kestänyt. Tässä ei ollut 30 pinnaa akkua. Joo, siinä on akku tyhjentynyt, mutta minäpä näytän teille. Tämä on ihan minun oma suunnittelema juttu. Joo, se on renkaalle jäänyt tämä kamerateline. Eli mulla on tämmönen puuilosta, ostin tämmösen magneettikiekon. Siihen hitsasin pultin tänne eteenpäin ja siihen hitsasin sitten pystyyn toisen pultin. Eli minä pystyn tälleen magneettikiinnityksellä laittamaan pankon kylkeen tämän kameran. Tai sitten jos minä pyöräytän tämän auki, niin minä saan tämän tälleen pystyynkin laitettua. Mutta miettikääpä kuinka kestäviä. Kärry on tullut tämä on vääntynyt tämä kamerateline. Että hyvä ettei oo rengasta puhkassu, mutta ei oo edes näytöt rikki tästä kamerasta. Tässä ei ollut 30 pinnaa akkua. Mutta minä mietinkin, että nuo pankot oli semmosen jäänpeitossa, että se tuntuu, että ihan hyvin se tarttuu tähän, mutta kun tässä on mehtäkoneen teloilla ajettu, niin se ottaa tärinää. Minä että ravisteleekohan tuon kameraa irti ja minä katsoin sitten peilistä, että nyt ei näy kameraa enää tuolla, että mahtokai se tippua. Katsotaanpa miten meillä tulee tämä tielle tulo tästä. Tämä olisi ollut ihan mukava kuvata tuolta ulkoakin, mutta tää pikkusen joutaa hyökkäyttämään ja minä pistin nyt vähän vetosillekin painoa siirtoa tuosta, mutta pystytään aika hyvin tästä tulemaan tätä. Tuolla se menee ahtaaksi tämä kuja. Katsotaanpa. Täällä se menee ahtaaksi sitten meillä tämä. Miten se sieltä mahtuu tulemaan? Ei siinä liikaa ollut tilaa. Minä tiesin että tuossa lopussa loppuu tuo tila. Täällä ne konemiehet näköjään oottelee, niin ei lähetä jälkiä enää nuuskimatta. Minä työnnättelen sahalle, niin palataanpa asialle.